ensinnäkin se on hyvin tunnistettavaa. Se tunnistaa Leiviskän niin kuin työksi kaikki. Ja sitten hän on niin kuin hirveän hyvä käyttämään valoa. Senhän kaikki tietää, että hän on loistava käyttämään valoa. Ja sitten hän oli hyvin tärkeää myös tämä akustiikka, eli musiikki. Ja sitten hän käytti hyvin paljon puuta arkkitehtuurissaan, niin kuin täälläkin Myyrmäen kirkossa näkyy. Nämä yksityiskohdat on hyvin niin kuin Grovea, että hän ei sillä tavalla hionut yksityiskohtia, vaan esimerkiksi nämä laudat on niin kuin käsittelemätöntä puuta. Mitä mä sanoisin Leiviskän arkkitehtuurille ominaista tämmöinen kolmiulotteisuus, tai siis hän on erilaisia pintoja. Täälläkin näki, että on niin kuin kolmiulotteisesti toisessa päällä pintoja ja sitten vähän kauempana pintoja ja tällä tavalla, että hän teki semmoista niin kuin sanoisinko ehkä veistoksellista arkkitehtuuria. Mutta siis täällähän näkee usein näissä kirkoissa, niin Juha Leiviskällä on kattoikkunoita, josta tulee valo, niin kun hän ohjaa sitä valoa sille. Ja sitten usein on vertikaaleja nämä ikkunat, niin kuin tässä näkyy, kun tullaan, niin samoin tuossa kirkkosalissa, että se valo tulee niin kuin vertikaalisti. Ja sitten Leiviskällä on hyvin tyypillistä se, että se valo hirveän harvoin on aivan täysin suoraa. Että se tulee niin kuin jotain heijastuu pinnoista ja usein kirkoissa nimenomaan heijastuu pinnoista. Että se ei tule semmoisena suorana kovana, vaan se tulee pehmeänä jostain pinnasta. Niin kuin jos te katsotte näitä niin Myyrmäen kirkon valaisimia, nämä on eri korkeuksilla, siis lamput toisista nähden. Leiviskällä on semmoinen periaate tässä arkkitehtuurissa, että päivänvalo ja sähkövalo on kaksi eri asiaa. Että hän halusi niin kuin, esimerkiksi, että täällä kirkkosalissa tulee se kattovalo ja alttarille heijastuu, mutta sitten nämä kirkkosalin katossa roikkuvat lamput, niin ne oli niin kuin eri korkeuksilla, ne niin kuin luo erilaista tunnelmaa ja erilaista valoa kuin mitä tämä päivänvalo. Ne oli niin kuin kaksi erillistä asiaa. Ja hänhän oli hyvin niin kuin vakavasti suhtautunut ylipäänsä valaistukseen. Ja siellä Hagia Sofiassa, missä hän on ottanut tämän idean näistä, niin siellä oli öljylamput alun perin niin kuin eri korkeuksilla. Ja sitten siellä oli se iso kupoli, minkä niin se kaulasta, kupolin kaulasta tuli se päivänvalo ja sieltä ylhäältä. Ja sitten siellä alhaalla, koska se oli valtavan iso tilanne, niin oli sitten nämä öljylamput, jotka valaisivat sitä ihmismassaa ja niin kuin näitä penkkejä ja tämmöisiä. Ja Juha Leiviskä suhtautui hyvin vakavasti näihin valaiseminen, että hän teki näitä lamppuja ja hän niin kuin suunnitteli jokaiseen sanotaan kirkkosaliin tämmöisen erilaiset lamput. Ja nämä on todella erittäin hienoja nämä lamput siinä mielessä, että ne ei heijasta koskaan sitä valoa, niin ne häikäisi silmiä. Ja se on hyvin tärkeää, millaisia siis niin kuin polttimoita näissä esimerkiksi pidetään. Usein tämmöisessä niin kuin kirkossa, esimerkiksi kirkossa, niin hän halusi niin kuin eri vuorokauden aikojen valo. Että hän vähän niin kuin laski, niin kuin, ja ne tulee niin kuin minä vuorokauden aikana, he tulee mihinkin. Että hän niin kuin oli erittäin tarkka, mitä sinne laitetaan, mutta kyllä hän ymmärsi siis ihmisiä silleen, että ei voi niin kuin pyhittää jotain tilaa kokonaan, niin kuin, että sanoi, että ei tänne saa tuoda, että ei semmoista, niin kuin, että nehän on ihmiset käyttää niitä tiloja. Myyrmäen kirkko on hyvä esimerkki, niin kuin ja muutkin hänen suunnittelemansa kirkot, niin hän halusi, että ihmiset pääsevät lähelle alttaria. Että tämä ei ollut niin kuin pitkänomainen tämä tila, vaan tämä on aina ollut niin kuin silleen, ja monessa muussakin hänen kirkossaan, jos ei se ole valmis kirkko, jota hän on korjannut, niin nämä penkit on lähellä alttaria, että niin kuin ihmiset kuulisivat. Ja samoin noiden urkujen sijoittelua oli usein, siis Leiviskä sijoittaneen lähelle alttaria. Ja sitten että ihmiset näki tuossakin, tässä Myyrmäen kirkossa on tuo kuoroleeteri, niin hän niin kuin asetti ne niin, että ne ihmiset kuulisivat hyvin. Ja hän otti huomioon tämän akustiikan just sen, että kuuluisi tuo saarna hyvin. No joo, hänellä oli semmoinen periaate, joka hän on omaksunut omalta professoriltaan Aulis Blomstedilta, joka oli sanonut, että älä koskaan sijoita sitä rakennusta kauneimmalle kohdalle, vaan sijoita se niin, että se kaunein kohta näkyy siitä rakennuksesta. Ja niin kuin tässä Myyrmäen kirkossa, jos sitten varmaan huomaa, kun ihmiset tulee tänne, niin tässähän on tämä koivikko on tahallaan, siis yksi tämän suunnitelman perusperiaatteesta, että koivikko säilytetään. Ja sitten kun sitä katsoo päältä päin, niin se koivikko ikään kuin jatkuu tässä
arkkitehtuurissa ja se on ihan tarkoitettu. Eli siis paikka on otettu erittäin tarkkaan huomioon. Ja sitten se, että tämä on sijoitettu niin tämän radan myötäisesti, tämä on hirveän vaikea paikka ollut. Niin se on aina, Leiviskä on aina ottanut niin huomioon se, että mihin se suunnittelee sen rakennuksen. Tämä on pitkä, tämä menee tuolla radan myötä ja sitten se niin kuin tavallaan sulkee tuon radan kokonaan tuolle toiselle puolelle. Se on laittanut, Leiviskä on laittanut siihen semmoisen niin kuin lähinnä umpiseinän tuota rataa vasten. Ja mä voin kuvitella, että se on oikein nauttinut siitä, kun se on saanut tätä tehtävälle. Että se on päässyt suojaamaan siis nämä ihmiset, että on puut. Leiviskä oli alun perin, se oli valintana, että se rupeaa ammattimuusikoksi, pianistiksi tai sitten arkkitehdiksi. Mutta hän oli erittäin taitava amatööripianisti, ei voi ehkä sanoa edes amatööriksi. Ja hän sanoi, että arkkitehtuuri ja musiikki on taidelajeina lähimpänä toisiaan, eikä suinkaan kuvataide ja musiikki, vaan arkkitehtuuri ja musiikki. Et kun ne molemmat tapahtuu niin kuin tilassa, sillä tavalla, että sillä on hirveän suuri merkitys siellä musiikilla sen tilassa. Ja Leiviskällä se näkyy siis ihan konkreettisesti sillä tavalla, että hän hyvin usein, kun tulet sisään, niin on ensin matala tila. Ja sieltä sä tuut niin kuin tänne valoistuun isoon tilaan, niin Leiviskä puhuu siitä, että on niin kuin lead-laulu, että ensin tulee sellainen johdatteleva musiikkiosuus ja sitten tulee se kohokohta, joka on tämä kirkkosali. Leiviskä aina puhuu siitä, että arkkitehtuuri on tila valon soiteltavaksi. Eli toisin sanoen, se on hyvin kauniisti sanottu, niin toisin sanoen se valo, niin kun täällä on pystyvalo, se ei ikinä suoraan, niin se on ilmeisesti juuri se, mitä hän tarkoittaa sillä, että se leikkii se valo näillä seinillä niin kuin rytmikästi ottaen huomioon kaikki vuorokauden ajat, jolloin se muistuttaa musiikkia mitä suurimmassa määrin. Ja sitten se ylhäältä tuleva kattoikkunoista ja niin tuleva valo myöskin siirtyy ja niin kuin soittelee tätä tilaa, niin kuin Leiviskä sanoi. Eli siis se oli hänellä hyvin intuitiivinen se niin kuin, että hän näki sen valon liikkeen siis näissä tiloissa musiikkina. Hän suunnitteli se urkujen soittajan tai urkujen rakentajan kanssa nämä urut. Se sanoi, että ne urut on niin kuin yksi arkkitehtuurin osa, eli se musiikki. Ja sitten tämä, että se lähes aina halusi niin kirkoissa, ne urut oli aina niin kuin tossa, että ne ei ollut missään lehterillä, että ne oli siinä vieressä. Ja samoin se, niin kuin se kuoro. Ja se Juha soitti itse, pystyi soittamaan urkuja ja soitti, täällä on tuo flyygelin, niin se aina kun tuli joku tilaisuus, kun se tuli esittelemään esimerkiksi tätä Myyrmäen kirkkoa jollekin arkkitehtuurituristeille, niin se rupesi soittaa tuota flyygelia. Että hän oli erittäin hyvä muusikko. Niitä Juha Leiviskän suunnittelemia rakennuksia, jotka on siis toteutettu, niitä on niin vähän. Ja hän on siis tavallisesti, miten tiedäkään, miten kuuluisa hän on ulkomailla. Yksi tunnetuimpia suomalaisia arkkitehtiä, että se arvostus suomalaista kulttuuria kohtaan kyllä pysyy siellä nousisi, jos nämä rakennukset säilytettäisiin. Mutta kyllä se kannattaa siis ehdottomasti, ja koska nyt kun Juha Leiviskä on vielä kuollut, niin ei näin tule lisää näitä rakennuksia. Lisäksi se, että säilyttäkää ihmeessä nämä Juha Leiviskän rakennukset, korjatkaa ne hienoilla pieteetillä, että kyllä kannattaa. On varmasti yksi päätöistä, koska tämä on jännä, kun tämä on siis keltatiiltä, ne muuthan kirkot on punatiiltä. Ja mutta niin kuin Leiviskä itse sanoi, hän piirtää aina samaa rakennusta, että vähän eri tavalla niin kuin sen paikkaan sopittaen. Sanotaan, että näissä kirkkoympyröissä, niin sanotaan, että ehkä tämä on ykkönen siellä. Tuntee vähänkään Juhan Leiviskän työtä, niin ymmärtää, että nämä on kaikki samaa perhettä. Juha Leiviskä itse henkilökohtaisesti kertoi siitä, että hän oli tuonut oman professorinsa Nils Erik Wikbergin tähän Myyrmäen kirkkoon, kun tämä oli valmistunut. Ja silloin se Nils Erik Wikberg oli muun muassa vienyt niitä ekskursioille tuonne, niitä saksalaisia kirkkoja katsomaan. Ja sitten se Nils oli tullut tuossa sisään sitten tähän tilaan, ja täällä oli ilmeisesti ollut hirveän hieno valo silloin. Se oli sanonut silloin, että tämähän on ihan kuin Neresheim, joka on yksi niitä myöhäisbarokin saksalaisia kirkkoja. Juha sanoi, että tämä oli hänelle niin kuin yksi suurimpia kunnianosoituksia, että se Wikberg oli heti tunnistanut siitä, kun Juhan nimenomaan barokkikirkko itse ihaili hyvin paljon.
niin se oli sanonut, että vähän on kuin Neresheim. Niin sitten se kaikille kertoo, että tämä on ihan niin kuin Neresheimin luostarikirkko. Kai te ymmärrätte.